Moi! Mä oon tehnyt aiemmin vaan yhden videon suomalaisista sanonnoista, koska mä käytän niitä ihan mun tavallisissakin videoissa. Mutta tänään mä haluan esitellä teille 5 suomalaista sanontaa, joita te kuulette ihan jokapäiväisessä elämässä. Kun mä mietin, mitä sanontoja mä otan tähän videoon, mä tajusin, että meillä on ihan sairaasti metsäaiheisia sanontoja. Tämä johtuu varmasti siitä, että metsä on meille sydämen asia ja sieltähän me kaikki ollaan kotoisin. Kaikki tämän videon sanonnat siis liittyy jollain tavalla metsään. Ensimmäisenä sanonta mennä metsään, mennä päin honkia tai mennä päin mäntyä. Nämä kaikki tarkoittaa sitä, että joku asia menee pieleen, ei mene suunnitelmien mukaan, menee ihan väärin ja siis epäonnistuu. Ja honka on siis sana isokokoiselle männylle. Täytyy myöntää, että mä en itekään tiennyt tota. Eli jos sä esimerkiksi nukut pommiin, myöhästyt töistä ja kaadat kahvit päälle, sä voit sanoa, tänä aamuna kaikki menee ihan päin mäntyä. Seuraava sanonta on olla kuin puulla päähän lyöty. Tää tarkoittaa, että sä oot tosi hämmästynyt tai järkyttynyt, kun jotain odottamatonta tapahtuu, positiivista tai negatiivista. Mä olin kuin puulla päähän lyöty, kun sain kuulla, että puolet firmasta sai potkut. Sitten kolmantena on olla latvasta laho. Eli jos joku on latvasta laho, se tarkoittaa, että se on fyysisesti ihan kunnossa, mutta henkisesti ehkä vähän hidas. Eli se ei välttämättä tajua kaikkea heti, tai se on suoraan sanottuna tyhmä. Eli esimerkiksi toi naapurin Matti on kyllä latvasta laho. Se aina hyppii talonsa katolla pelkissä kalsareissa. Seuraavaksi on käsky suksikkuuseen, ja tää tarkoittaa siis häivy, lähde pois, lähde vetään täältä. Tää on siis kiltimpi versio kuin painu, jonka te kaikki varmasti tiedätte. Viimeisenä vähän erilainen sanonta. Niin metsä vastaa kuin sinne huudetaan. Ja tämä tarkoittaa kirjaimellisesti kaikua, ja tällä siis tarkoitetaan sitä, että jos sä kohtelet ihmisiä ystävällisesti, niin ne kohtelee sua samalla tavalla ja päinvastoin. Ja tätä sä voit käyttää tilanteissa, joissa sä haluat erittäin diplomaattisesti ilmaista, että joku on käyttäytynyt ilkeästi sua kohtaan, ja sä aiot vastata samalla mitalla. Tässä oli nämä 5 metsäaiheista sanontaa. Suomen kielessä on tosi paljon hauskoja sanontoja, joita oikeasti käytetään jokapäiväisessä puheessa. Mä teen varmaan vielä muitakin videoita niistä, niin te voitte joskus yllättää teidän suomalaiset kaverit käyttämällä niitä. Eipä muuta tällä kertaa, nähdään ensi kerralla. Moikka!